Auto. Se on kuhaa, jos ei... Nyt jos ei oo kuhaa, niin ei vittustu ikinä. Pumppaa, pumppaa. Potkiiko? Onko peruketta? Onko siinä painoa? Ei siinä tai... Otetaan tuo... Ammus esiin, ei tarvi sytostaattihoitoja enää annellessa. Väännä sitä, ettei se potkuri enemmän tonne. Jumalauta, se on kuhaa, saatana! Nyt ei ryssitä tätä. Ei muuta kuin kelaat vaan sitä. Onneksi on kitalaista syvällä, niin... Jumala! Vittu, mulla vaan sit on lifetime. Miltä nyt tuntuu? Perkele! Ensi kertaa pilluustaan. Ei oikein osaa saada. Vois mä vielä... Moros. Jumalauta! Jumala. Eiköhän se... Ootas vielä kerta. Ei, sehän on vittu moneen 2 kilo kuhaa ainakin. Humppa heijää. Suurkalastaja on myös. Nee. Perkele käsikädessä. Ai. On se saatana. Hieno kala. Tässähän jäi jalat tärisee. Oliks Tiina? Jumalauta. Se perkele äijä. No niin. Sieltä tullaan Tampereelta ja elvistellään saata. Toiset 20 vuotta yrittää eikä mitään. Jumalauta. Se otti heti kiinni. No sehän otti saatana. Ei me turhaa lähde. Perkele.